Tässähän alkaa olemaan jo enemmänkin tämmöisiä nättejä ja keväisiä päiviä, että ulkona auringonpaistetta ja linnut laulaa ja lämmin tehdä töitä. Niin voitaisiin mennä vähän taas katselemaan tuonne pihamaalle, että jos saataisiin jotakin aikaiseksi, kun siellä on jos jonkinlaista projektia ollut keskeeräisenä, että se kasvihuone pitäisi tuolta perältä saada valmiiksi ennen kuin kausi alkaa ja sitten on tuo Murheenkryyni, tuo vanha saunarakennus, mihin pitäisi tehdä vähän remonttia. Ja sitten on tuommoista puskan ja puuston raivaamista ja klapihommaa, niin eiköhän sieltä hommaa ainakin löydy. Mutta voitaisiin vetää tuosta työkamppeet päälle ja sitten hypätä tuonne pihalle katteleen, että mitä saadaan aikaiseksi. Me ollaan nyt täällä Kalliomäen vanhalla saunalla. Täällä on ollut jo vuosia vähän niin kuin jumissa tämä projekti, kun saunarakennus oli sitten loppupeleissä paljon huonompi, mitä siinä itse ajattelin alun perin, että vaikka purkukuntoiseksi tämä nyt oli varsinaisesti luokiteltukin, niin en nyt silti ajatellut, että se ihan näin paljon täytyy purkaa. Mutta ei tässä mitään, siis runko on nyt kuitenkin enemmän tai vähemmän terve. Tuossa joku saattoi huomata, että vähän happaman näköistä runkotolppaakin, mutta ei se meitä haittaa. Tästä kun nyt tulee semmoinen toisarvoinen rakennus, niin ei sillä merkitystä ole. Korjaillaan tämä tästä pikkuhiljaa. Saunaahan tästä ei todennäköisesti ole tulossa. Jonkinnäköistä harrastetilaa, varastotilaa. Mutta mä ajattelin, että täältä kun nyt on sisältä tosiaan purettu jo aikapäiviä kaikki veksi, niin voitaisiin hiukan alkaa purkamaan tuota ulkoverhoilua sillä lailla, että saataisiin sinne uudet tervapaperit alle ja sitten korjailla noita runkojuttuja siinä samalla. Mutta koitetaan purkaa se paneelikin sillä lailla, että sen saisi käytettyä uudestaan. Ei tässä oikeastaan ole mitään mieltä alkaa tämmöiseen rakennukseen uuttakaan vuorilautaa hankkimaan, kun niissäkin on se nykypäivänä laatu vähän sitä sun tätä toisinaan, että ei ikinä tiedä mitä saa, niin tuonne muutamat tarvii kyllä vaihtaa, mutta muilta osin varmaan saadaan kyllä käytettyä hyödyksi ne. Tuossa on muuten tuo talon vanha vaatekaappi, se on joskus aiemminkin tullut videolla esille, mutta tämä on myös tarkoitus tästä ottaa verstaalle entrattavaksi, että saisi sen tuonne sisätiloihin vaatekaapiksi. Tuo mitä tuossa äsken katseltiin, niin se on tosiaan tämä seinä. Että tuossa on tuo pehmeä paikka ja nämä on sitä terveempää, niin kyllähän se nyt ihan hyvältä näyttää. Maali on vähän huono, mutta mikäs siinä kun sen maalaa uusiksi. Ja tuo tarvii kanssa repiä tuo levytys tuosta, siitä on ikkuna rikki.
Joo, ne on sen verran sitkeässä, ettei niitä kannata kyllä alkaa repymään. Menee rikki vaan kaikki. Eli tehdään sitten niin, että putsataan tuo sisäpuoli ja pistetään sinne uusi paperointi jotenkin niitattuna ja ehkä teippaillaan ja sitten villaa väliin. Mutta nuo tarvii joka tapauksessa paikkailla. Sahaillaan jostain tosta tuolta oven alta tuo yksi pätkä. Oikeastaan varmaan, no joo, tuo on ehkä joku toinen 1,5 metrin pätkä ja sitten varmaan sen alempi tarvii vaihtaa siihen joku 1,5 metrin pätkä ja sitten tuo alas kanssa. Eipä ollut nauloja säästetty tässä kohtaa. Näinhän me pärjätään. Siellä varmaan nyt moni katselija ihmettelee, että mikä hullu täällä tämmöistä järjetöntä rötisköä kunnostaa, mutta siihen minulla on vastaus. Kyllä hullu. Mutta kyllä mä tässä nyt sisäpuolelta kun katselen, niin näen silti vielä mahdollisuuksia, ettei tätä nyt kannata kokonaan lähteä purkamaan. Et vedetään tuohon uudet paperoinnit päälle, koitetaan tehdä ne mahdollisimman tiiviisti. Nuo saa kyllä repiä pois, nuo on ihan huonokuntoisimmat, mutta antaa tämmöisten olla. Antaa sitten parempaa tiiveyttä. Ja katsotaan, että olisiko se paras, että jos sen laittaisi hiukan tuohon päälle ja nitoisi siitä sitten. Ja tietysti jos vaikka teippaisi vielä. Kyllä me nyt varmaan tämän prokkiksen kanssa sitten kumminkin odotellaan vielä sitä, että saadaan tää tyhjennettyä. Tuossa kun kesä tulee, niin saa grillit pihalle ja näin. Ja tämä kaappi lähtee tosiaan tästä verstaalle entrattavaksi. Ja sitten täällä on ihan semmoista roskaakin tai semmoista turhaa roinaa, mitä tarvitsisi sitten keksiä jonnekin muualle säilöön tai heittää menemään. Täällähän oli 2 tämmöistä ovea, mitkä on kierrätetty. Ja tämä on hauska, että tuosta näkee, se on korotettu tuommoisella 10 sentin laudalla. Sitten tuolla alhaallakin on mielestäni näkyy pieni korotus. Ulkopuolellehan on pistetty tuo panelointi, mutta tää on joku siis todella vanha ovi, että siinä ei korkeutta tuolla alkuperäisellä levyllä ole kuin joku tuommoinen, mitä nyt sanois, 175 senttiä. Ja pintapeili tällä puolella ja toisella puolella on sitten semmoinen normaali peili. Niin senkin puolesta tämä on kyllä hyvinkin vanha ovilevy todennäköisesti. Tämä ehdottomasti tarvii säilyttää ja kunnostaa. Sitten täällä oli tämmönen pieni pullokätkö tämän saunan toisen tuolla räystäskoteloinnin sisällä. Tai no, tyhjiähän ne on, että ei se nyt sinänsä mikään viinakätkö ainakaan ole, mutta pullojemma. Vanhoja Alkon pulloja ja varmaan jotakin muitakin pulloja löytyy. Olikos tuo semmonen hienompi Alkopullo, missä on se leima tuossa? Ei. Mustaa viinimarjamehua. Olikin muuten unohtanut, että täällä oli tämmönen laatikko, missä oli nippu vanhoja kirjeitä. Tuossa yhden lukasin ja uppoudui heti tuohon maailmaan.
Nämä on siis vanhoja ja tämäkin mitä tuo koski, niin henkilö on kuollut, että mitään kirjesalaisuuksia tässä ei nyt pitäisi rikkoa, mutta kumminkin semmosia niin henkilökohtaisia juttuja, että nyt välttämättä ainakaan videolla suoraan niitä ala esittelemään, mutta katsotaan, että mä lukasen ja jos löytyy jotakin semmoista julkaisukelpoista, niin voidaan sitten katsoa. Tässä kun on nämä pari tämmöistä isompaa tuomea, niin ne on kanssa nyt sitten aika hävittää. Ne on pitänyt jo parina keväänä tuosta hävittää, kun varjostavat noita kirsikoita ja marjapensaita ja tuota tammea, mikä tuolla näkyy verkon sisällä. Ja sitten tuolla on tuo yksi uudempi omenapuukin, niin tuo tekee tähän kyllä semmoisen maskin, että ei siinä ole mitään järkeä ja näistä ei tässä nyt mitään hyötyäkään ole, niin kaadetaan ne veksi. Näistä pätkistä tehdään vallan hyvää puuhellan pilkettä. On tuommoista jo ranteen vahvusta enemmän tai vähemmän. Täytyy ne sitten karsia ja pätkiä ja palotella tästä samaan tien. Saa sitten nuo risut tuosta silputa. Täällä vielä on reippaasti lunta kasvihuoneen ympärillä, mutta hiukan kyllä jo kiinnostelisi päästä rakentelemaan tämä loppuun. Pitäisi ne isot ikkunat tuohon asennella ja maalta sitten paikallaan ja sitten tehdä tuo peräovi ja tähän eteen ovi ja sitten tietenkin tuo katto laittaa siitä kasvihuoneen muovista. Niin ja nuo päätykolmiot, ne tulee kanssa siitä kasvihuoneen muovista alkuunsa ainakin. Katsotaan sitten mitä tämän kanssa tekee. Jos oikein innostuu tästä harrastuksesta, niin ehkä tarvii tehdä isompikin kasvihuone sitten. No niin,
tuossa helmikuun alkupuoliskolla tuli laitettua nämä habaneron siemenet kylvöön, kun niissä on suositus, että helmimaaliskuussa, niin ajattelin, että tänä vuonna sitten hyvissä ajoin, kun viimeksi se viivästyi tai jäi niin myöhäiselle se laittaminen, niin satokin viivästyi. Mutta tosiaan, nämä on nyt sitten jo saanut nämä ensimmäiset nuot, mitkä nämä on kasvulehdet, niin voitaisiin ne koulia, ja tässä on näitä tämmöisiä pieniä ruuhkia teen salkuun sitten, mihin ne on tarkoitus siirtää. Mulla on tässä nyt sitten tämmöistä tomaattia chilimultaa, eli tämä on sitten erityisesti tomaatille ja chilipaprikoille tarkoitettu taimiumulta, eli ilmeisesti jotenkin optimoitu sitten tuo rakenne- ja ravinnekoostumus. Katsotaan millaista se on. Avataan tuosta tuo paketti. Noin. Sitten tuohon keskelle tuommoiset pienet paikat. Tuohonkin voit pistää vähän lisää vielä. Keskelle pienet paikat. Sitten koitetaan täältä varovasti kaivaa nämä. Tänne tuonne noihin monttuihin. Noin. Näin me tehdään niille kaikille. Näin. Ne on nyt sitten koulittu kaikki 5 ja seuraavaksi niille kannattaa antaa sitten vettä heti. Saatiin sitä nyt jotain aikaiseksi sentään. Sen saunan kanssa, tai siis ex-saunan kanssa nyt taas edelleen yhtä epätoivosta meininkiä kuin ainakin, mutta se on toisaalta, kun ei siihen viittisi satsata liikaa aikaa ja resursseja, kun ei siitä mitään semmoista tärkeää rakennusta kuitenkaan tulossa.
Mutta kun ei sitä toisaalta sitten taas hävittääkään halua, kun siellä on paljon varastotilaa, katto ja seinät, minkä suojaan saa sitten asioita ja tavaroita, niin rempataan se sitten pikkuhiljaa sillä ja vaatimattomammin. Ja tuo puutarha, niin on siellä nyt kuitenkin vielä sen verran talvista, että ei siitä nyt ihan vielä viherpeukalohommiin päästä, mutta ainakin on nyt nuo hapaneerot koulittu ja tuo saa sitten pieni nippu siemeniä. Basilikaa voisi ehkä pistää jo ruukkuun. Kurkut nyt, niillä ja herneellä ei ole kiirettä ja habaneerot. Noit tuli laitettua, mutta tomaattia tarvii käydä ostamassa sitten ja nekin varmaan tästä kohtapuoliin voi pistää. Ei ehkä ihan vielä kannata. Mutta kovaa vauhtia kevättä ja kesää kohti tässä mennään. Ei kai siinä sitten tältä erää muuta kuin kiitoksia taas oikein paljon katselusta ja nähdään seuraavissa videoissa.